No? Ian. Tähän kaatuu koko kakko. Kaatuu koko. Ota niitä tavaroita pois siitä. Huudi meni pois nyt. Noniin. No, vähän mä oon niinku hei. En tiedä tuleeko tää. Testaus. Ian, nyt kato. Ei tää onnistunut. No. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Ian, paljon onnea vaan. Noniin. Kun sä viimeistään ei huomatteli. No, puhelu. Onnista hyvin. Nyt hän on hallussa. Noniin. Istu. Istu. Noniin. Nyt tee. Istu. Noniin. Istu. Noin. Hyvä. Joo. Englanniksi vois laulaa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Ian. Ian, happy birthday to you. Hyvän näköinen. Nyt se on hyvä. Ei se enää. Joo, oli. Laita taas joku kiva ilme. Mikäs tää on? Puhe. Niin, puhelin. Joo.